Mihin mennään? Lähdetäänpä Sarpattiin käyttämään kahvit. Täällä sitä ollaan Sarpatissa parkkipaikalla ja suihkukoneet lentelee yläpuolella. Pannaan tästä reput selkää ja lähdetään lampsimaan tonne laavua kohti. Siinä on opasteetkin 300 metriä laavulla. Nyt aletaan olla tässä laavun tuntumassa. Tossa näkyy puuliiterin selkäpuoli. Ja siellä takana on sitten tämä Sarpatin laavu. Taas Hornetit lentelee ylitte. Sieltä näkyy laavu. Tuolla vasemmalla puolella on myös puusee. No niin, Aaro jää sinne kokkailemaan, niin käyväs kahtoo mitä tässä alhaalla on. Tässä on tämmönen oikein komea puro. Tässä menisi tämmönen Metsäpolku-niminen reitti, mutta tänään ei nyt joudeta sitä kiertämään, kun iltapäivällä kutsuu jo muut velvollisuudet. Mutta se jää nyt sitten toiseen kertaan. Mulla on käynyt semmonen harvinaislaatuinen onnettomuus jossain vaiheessa. En tiedä milloin, mutta on päässyt tapahtumaan semmonen asia, että repun pohjalla jäi puolilevyä Fatserin sinistä. Ei saakeli. Nokipannukahvi, Fatserin sininen. Mutta mitä me syövää tänään? Mitä me syövää? Makkaraa ja Fasua. suklaata. No niin, se on ihan hyvä. Kyllä tuuli pyörii, että ei tiedä mitä tässä tekisi. Kauhean nälkäinen ei ole hiiloksia ollenkaan. Kiitos. Semmonen reissu tällä kertaa. Tykätkää videosta ja pistäkää meidän kanavat seurantaan YouTubessa ja Instagramissa. Näette seuraavatkin videot. Ei muuta kuin morjens.